purkasin tuossa vanhan polkupyörän akun ja sitten skootterin akun. Skootterin akussa oli päässyt vettä sinne sisälle ja alin rivinoivi violetin väriset, niin ne oli kastunut ja purkautunut tyhjäksi eikä enää toimi. Sitten noi siniset tuosta polkupyörän akusta, niin niistäkin oli puolet niin, että ei toiminut. Ne on nyt kerätty kaikki tohon skootterin telineeseen. Tuolla on tosiaan toi polkupyörän. Ja ne on purettu, tuossa on vielä 4 akkua kiinni. Tässä on se BMS-yksikkö polkupyörän akulle ja niistä on noin nikkeli nauhat irroteltu. Tässä on vielä kiinni. Sitten mä hioin noin ylimääräiset ne pistehitsauksen jäljet tolla poikes ja sitten kokeilin latailla tosiaan tällä ja läpi, että mitkä toimii ja mitkä ei. Sitten tilasin AliExpressiltä Kiinasta tommosen kotelon Makitan akulle. Sinne laitoin nyt sitten näitä 2000 mAh akkuja, menikö sen se 10 kappaletta. Siitä tuli nyt sitten 5 amperitunnin akku. Mä voisin sitten vielä näyttää, että kuinka se akku tehdään näistä ehjistä akuista. Joo, elikkä tämän näköinen se on sisältä. Täällä on nyt niitä akkuja ja ne on tosiaan 2000 mAh. Se on aina miinukset, plussat, sillä lailla menee tossa. Ne on aina käännetty sitten toisia toisinpäin. Sitten mulla on tällainen pistehitsauslaite, mutta tää oli vähän huono tehonen. Laitetaan tuohon ja painetaan, niin se pitäisi se hitsata kiinni, mutta joutui sitten tinaamaan vielä tonne. Siellä on semmoset raot tossa. Pysyy sitten varmasti kiinni. Ja sitten noitinattiin sitten näihin kiinni. Sitten tää menee tänne näin päin. Sitten toi tulee tuohon ohjaamaan noita ledejä. Mahtuuko se sinne? Tähän on ahdas väli. Viimeksi mulla pois kokonaan. Ajattelin, että sen sai. Se ohjaa noita ledivaloja tonne. Niin, että se valo menee paremmin tonne tilaansa. Sitten tulee tuo ja tuo jousi tuohon. Se vähän jää kantamaan tosta. Eikä nappikaan ei toimi oikein. Toi ei oikein on hyvin tuossa. Tää koittaa vähän tutkia.
niin, se olisi nyt kiristelty. Tässä ei aivan riittänyt. Tämä piti vähän ottaa ulospäin tällä tavalla, että kun on aika syvät nuo reijät, mihinkä nämä ruuvit menee, niin se laittaa aika tonne ja tästä kiristellä päästä, niin sai ne pohjaan asti. Siinä on nyt toi akku valmis. Tai oli se jo muutenkin, mutta siihen tuli nyt se, mikä ne ledivalot sieltä ohjaa, niin näkyy paremmin. Sitten olisi tämmönen 9 amperitunni. Näitä nyt ei saa alkuperäisenä ollenkaan. Niin, katsotaas mitä siellä on sisällä. Onkohan nää sitten nikkeliä? Vähän paksumpaa nämä. Sitten jousia. Tuo tarra tuohon. Sitten pieniä ruuvia on 2 ja 2. Ja näitä on sitten 8. Voi olla, että noin kuuluu vetää tuolta yhteen, sinne menis 4. Ja sitten varmaan sinne kanteen menee ne 4. Koska täällä sitten, tässä nyt on hetkonen. Siellä on 4 paikkaa. Tuossa on niinku isommat ja tuossa pienemmät. Tuossa on isommat ruuvit siihen ja pienemmät sitten noin. No sitten niitä pattereita akkuja paikalle. Ja kolvin lämpenemään. Eli täällä sitten näkyy plus, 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 miinus, miinus, miinus. Sitten kun katsoo akusta, niin tämä missä on tämä raita, niin se on plus. Ei se ole merkattu, mutta näissä sitten taas on. Elikkä näkyy hiomajäljet, piti ottaa ne vanhat täpit pois sieltä. Tästä tulee aika painoa. Siksi varmaan ne ruuvikki on sinne laitettu. Toisessa ei kyllä ollut, siinä pienemmässä. Täällä nyt on samat. Tossa on miinus, plus, miinus, plus ja miinus. Kyllä se on oikein. No, elikkä nää sitten yhteen. Tähän päin ne ruuvit sitten vedetään. Mikäs? Olikohan se sama vai?
sama ongelma, ettei ylety. No, mä näytän vähän videon paussilla, mä laitan noi ruuvit tonne paikalle. No niin, ruuvit on nyt kiristelty. Sitten tämä niin. Täällä on näitä peltejä. Nää sopis tuohon. Sitten toi menis tuohon. Tuolla on nappi, tää on nyt manuaalimoodilla, sen saa automaatillekin, mutta laitetaan nyt. Tällainen saa niinku pysymään niin, että saa sitä tinattua, mutta pelkästään ei kyllä tällä pysy. Pitäisi olla parempi pistehitsi. Semmonen verkkovirta käyttöinen. No, sit mä laitan ton kolvin lämpeneen. Ja hain vähän vettä. Mulla on täällä kolvi ja tässä on tämä. Sillä saa kärkeä putsattua, niin tää on vähän vettä siihen. Tätä fluksia menee aika vähän sen verran, että siinä nyt vähän näkyy. Se leviää sitten, kun alkaa lämmittää. Nyt jo kuuluu, kun naksahti irti. Ei pistehitsauksella pysyisi. Herkästi liikaa tätä. Alkaa valua. Niin sitten vaan. Tinataan mulla nyt 430 astetta. Tohon lämpöön ja tinaa. Vähän kääntää sinne peltiin päin. Tolla tavalla. Sitten seuraava reikä. Tohon tyyliin ja sitten vaan kaikki läpi. Pistää vähän paussille ja tinaalen, ettei tarvitse kaikkia kattoon läpi. No joo, ne on nyt tinattuna kiinni noin. Näyttäisi olevan hyvin. Sitten taas tällä. Se on ainakin hyvä, että ne saa lähelle tuota
akun pintaa tälle kiinni, vaikkei nyt muuten pysyiskään. Tää on enemmän kännykälle tarkoitettu, semmonen on ohkaisempaa peltiä. Tää on vähän liian paksua tälle, tää on nyt täysillä tää hitsausteho. Ei se siltikään oikein. Ja manuaalin pidän sen takia, että saa aika painaa pellin aivan pohjaa ja sitten vasta muuten se menisi vähän niin kuin liian aikaisin. Niin pysyy kuin liikuttele liikaa. Sitten taas fluksitäpät tuonne. Tällaista aika juoksevaa tai tuollaista lähtee valua. Sitten kun sitä laittaa liikaa, niin sitä pitää vaan kärryttää niin paljon pois. Näitä saa fluksia varmaan elektroniikkaliikkeistä. Tää nyt on tilattu Kiinasta, kun on tilannut muutakin sieltä, niin siinä samalla. Mutta joo, mä tinailen taas nämä tästä ja pistän videon paussille. No niin, sitten toinen puoli vielä. Tulee niin herkästi liikaa. Laitoin tuon pöytätuulettimen tuohon, se kärry on hyvä saada pois tästä alueelta sivuhun, ettei se ei ole oikein terveellistä haistella näitä kärviä.
tuossa tinauksessa, kun pitäisi saada lämpeämään toi molemmat pinnat, että se menee sinne molempiin, ja, mutta ei sitten liikaa, ettei akku kärsi. Tässä oli aika pienet noi raot, että se on vähän hankalempi. Hankalempi, mutta mä pidin niinku sen viivan suuntaisesti kolvia ja sitten sillä lailla sen saa, kyllä sen näkee, kun se tina menee sitten sinne allekin, mutta kun ei tosiaan liian kauan. Sitten on hyvä välillä tämmöisellä putsata kärkiä. Tietysti eka tuohon sieneen pyyhkiä enimmät ja saa pidettyä kirkkaana tämän kärjen. Ja sitten on niin tuoretta se tina, että se kanssa sitten toimii. Siitä kun lähtee kanssa ne tietyt ainesosat pois, niin sitten se ei enää tahdo toimia. Mutta joo, mä tinailen ne noin. Joo, nyt ne olis aikaista lailla tinattuna.
se olisi nyt sitten niinku valmis. Tuohon tulee sitten tuo teippi. Hankala saa suoraan. No, melkein. Sitten menee niin kuin noin päin sinne. Sitten tulisi vähän kaapeleita sivuun tonne. Se vaara siinä on, että tosiaan ei saa tuonne väliin laittaa. Yhdistää plussa ja miinuksia. Ja muutenkin. En tiedä, onko tämä niin viisasta sitten. Näitä värkkeillä ainakaan sisätiloissa tulee jotain. Saisi nopeasti nakattua johonkin pihalle sitten, jos alkaa kerrymään. Noin, siinä se nyt kuuluu olla. Sitten tuo tuonne ja toimii. Sitten vielä muistais, kumpaanko tuli ne isommat ja kumpaanko pienemmät. Olisiko niin, että tuo on isompi. Muistaakseni kuvas oli tuolla kaupassa, mistä tää tulikin. Joo, konehallista tätä pitäisi tehdä jossain, mistä saa sitten nakattua pihalle, jos alkaa kerjymään. Tässä ei voi sattua kaiken näköistä. Polvi pois päältä ja sitten paketti valmis. No niin, te käydään hakemassa IKH:lta, se on T10. Noin mä jo kiristin.
tuolla joo. Joku ei tommonen mahdu, missä on tää tuo. Noin. No nyt se olisi sitten valmis ja saa testata, vaikka rälläkäs toi lehtipuhaltimeen menee 2 kappaletta näitä ja trimmeriin myös. Pitää vielä tehdä yksi lisää sitten joskus. Joo, eli täältä mä ne tilasin AliExpressin kautta nämä. Olikohan sen sitten tämä kauppa. Noin 10 on hinta ja sitten rahti aika sama. Mä tilasin 2 tuota koteloluokkaa, niin 5 ja 6. Ja no eri kauppa oli sitten se 9. Noin 15€ verolla kappale. Täällä on sitten kuvat näistä. Niin tuossa on, kun mietin silloin, että mihinkä tuo palikka tulee, mutta tässä kuvassa näkyy. Ja sitten ruuvit tonne. Tuohon tuli ne pienemmät. Sitten akkuja kannattaa tuolta akkulasta. Täällä on, tää on aika sama kuin mitä mä laitoin nyt tuonne, niin 225. Ei paljon halvemmalla kyllä ulkomailtakaan löydy. Tai mä tiedä mistä nää tulee, tuleeko näistä ulkomailta, mutta kuitenkin varastoskin on ton verran, että ainakin ne Euroopasta. En oo kyllä tilannut täältä ne hetkeä muistot, mistä ne lähetetään. Eli jos nyt 10 akkua menee, niin se on 22,5. Ja kuitenkin tosi laadukkaat. Sitten jos vähän tehokkaampaa, niin niitäkin on paljon varastossa. Sitten tulisi 34€, 35€ akuhinnaksi. Sellaista. Kommenttiosio on kysymyksiä sitten, jos jotain tulee mieleen.